Musiikki liittyy tähän aikaan, tunnelmaan parhaimpaan. Nyt ja kun yksin sä oot ja illoin käännä vain kanavaa. Löydä talon, joka yhdistää, viihdyttää. Kello on 16, on uutisten aika. Kymen lääninhallitus on antanut lausuntonsa sisäasiainministeriön laatimasta vuosituhannen vaihteeseen ulottuvasta väestösuunnitteesta. Ilkka Kanto tiepalvelusta, miten on tämä aaton menoliikenne sujunut? No toistaiseksi aika rauhallista. Tämä on SBC Music Show. Ja tämän viikon uunituore Eurolista. Tämän ohjelman juontavat sinulle Jari Koskikuru Ja Heikki Lilianto.